Parisadan työntekijän leipomo Pavlovo Posadskissa suoltaa Moskovan alueelle laajan valikoiman leipää, pullia ja piiraita. Takavuosina oli varaa investointeihin, tänään koko toiminta on vaakalaudalla. Расходы на производство хлебобулочных изделий, они неумолимо растут из дня в день, из года в год, из месяца в месяц. Tilanne on sama sadoilla pienillä ja keskisuurilla leipomoilla ympäri maata ja kriisin taustalla ovat myös huonot satovuodet. Paras vilja viedään nyt Venäjältä ulos ja kotimarkkinoille jäävästä huonompilaatuisesta viljasta tuotetut jauhot ovat entistä kalliimpia. Täälläkin on päädytty tekemään omat tutkimukset jauhojen laadusta. По некоторым сортам в этом году рост составил до 66, а по некоторым сортам до 85%. Kustannuksia ei kuitenkaan ole voitu siirtää hintoihin, sillä suuret vähittäiskauppaketjut eivät siihen suostu. Halpa leipä on kaupoille sisäänheittotuote ja sillä on myös poliittinen merkitys. Kallis leipä on jokaiselle venäläiselle merkki siitä, että maalla menee huonosti. Nämäkin leivät pitäisi siis tehdä entistä halvemmalla, sillä tällä hetkellä ne myydään kaupoihin alle omakustannushinnan. Seurauksena on, että Venäjällä kaupoissa myytävän leivän laatu on alkanut heikentyä. Huhujen mukaan yksi syy on se, että taikinaan sekoitetaan kauppojen palauttamat vanhat leivät. Alalla on monenlaista toimijaa. Они неизвестно где покупают сырье, неизвестно какого качества, но оно подешевле. Они держат у себя работников, которые, полурабское труд используют. Tuttujen leipomoiden omille kaupoille riittääkin nyt asiakkaita. Здесь да дешевле, чем в обычных магазинах. И поэтому стараемся как бы здесь покупать. Здесь и свежие, и дешевые. Alan liitot vaativat Venäjän valtiolta tukitoimia, sillä pelkona on, että alan maine kolhintuu entisestään ja valmistus valuu pelkästään suurille toimijoille. Kauppaketjut ovat vaienneet koko asiasta.